Ja siihen jää Subaru nyt. Kiitoksia näistä kilometreistä. Olit oiva työjuhta. Moi, se on Jussi tässä taas. Terve, tervetuloa Hämödramin pariin pitkästä aikaa. Se on uuden auton aika. Tai siis käytetyn uuden auton aika. Ka siinä. BMW 320D X-Drive Touring M-Sport on tuo hirviömäisen pitkä kutsumanimi tälle autolle. Ja mikä parasta, 2 vuoden takuu. Kuului niin sanottuun Premium Selection -malliston, eli tää oli niin hyväkuntoinen vaihtoauto, että myyjä tarjoaa sille 2 vuoden takuu. Tosiaan vuoden 2016 malli, eli tuolla konepelin alla on se luotettavampi 2 litran turbodiesel Bemarilta. Siinä on jatkeena ZF:n 8-luvinen automaatti ja tietysti X-Drive 4-veto. Kunnaltaan tää on aika hyvä. Ei hirveästi uudelleen jää, muutamia kiven iskemiä löydä, mutta luulen, että ne on tullut tossa 5 kuukauden minun ajojen aikana. Ja uuden auton tuoksu sisään. No, miksi tää luotettavaa, tilavaa, vähäkulutuksisista, halvat käyttökulut omaavaa japanilaista lähtis vaihtamaan tämmöseen kalliiseen saksalaiseen? Niin. No, siihen on 3 seikkaa. Ensimmäinen seikka. Se 5-lovinen manuaaliaski Subarussa ei koskaan ollut kotonaan kaupungissa. Se oli joko liian pienellä tai liian isolla näissä meidän taajamanopeuksissa. Ja sitten kun se yhdistetään siihen pikkasen alaväännettömään diesel boxer -moottoriin, niin se toi semmoiseen perusajoon ikävää. Toinen seikka. Subarun kytkin. Subarulla oli ajettu kuitenkin 280 tonnia. Ja vaikka siinä oli paksu nivaska erilaisia huoltokuitteja aiemmilta omistajilta, niin mä en nähnyt siinä kuitteja kytkinremontista. Eli oli oletettavaa, että siinä oli alkuperäinen kytkin. No mä kyselin sitten vähän etupeltoon, että mitä ne vois maksaa kytkinremontit vauhtipyörän kanssa. 1600-2500 tonnia. Okei, no kun autohinta on 5 tonnia, niin en tiedä. Vähän sylättäis maksaa sitä. No, kolmas seikka. Se oli se Subarun moottori. Ja se oli oikeastaan se, mikä loi sille omistajulle koko ajan semmoista pientä pelkotilaa takaraivoa. Se ei ollut kovin luotettavassa maineessa. Ja toki siihen tehtiin pieniä muutoksia vuosien varrella, joten siitä saatiin vähän luotettavampi, mutta nuo alkupään dieselboxerit, niin ne oli aika epäluotettavia. Ja kieltämättä se heijasteli koko ajan tuolla mielessä. Mikä tuo ääni oli? Kylmä startti, en halua startata. Ja koneen remontti moi, se riippuu toki miten laajana sen olisi tehnyt, mutta tuhansia euroja. Joten tuhansia euroja koneen remonttia, sanotaan vaikka 2 tonnia sitten kytkinremonttiin, niin aika kova hinta. Ja sitten eräänä syksyisenä torstai-iltana tämä pamahti nettiautoon myyntiin Bavaria-laakkoselle Espooseen. No sit lauantaina me lähdettiin tytön kanssa viettämään isätyttöaikaa ja siinä lounan jälkeen rupesin katsella kelloa, että aha, se rupeaa kohta puoli menemään kiinni se yksi liike, missä se yksi auto on. Tästä joku 10 minuutin ajomatka sinne, niin pitäisikö meidän käydä siellä? Käytäisikö me? No joo, käydään. Ja tässä ollaan. Tyttö sai värityskirjan. Ja nyt täällä on tullut ajeltua semmoisen 5000 kilometriä, 5 kuukautta ollut about tämä auto. Verrattuna siihen 2009 vuoden diesel Subaruun, niin meno on kyllä likimoin edustusautomaista. Tämä on pehmeäkäyntinen, erittäin hyvä automaattiboksi, joka ei mun mielestä hirveästi jää tuplakytkinvaihteistosta. Kulutus on matala, maantienopeuksissa päästään 5 kulutuksiin, kaupungissa menee sitten luonnollisesti enemmän 6-5. Kulutus itse asiassa aika sama kuin Subarussa. Ja ajoltaan paljon jämäkämpi kuin Subaru, ohjaus on nopeampi. Varusteista eniten tulee käytettyä Apple CarPlaytä, katin lämmitintä talvella. Ja sitten näitä aivan mehukkaita sporttiistuimia. Nämä on semmoista, että näillä voi vaan posottaa kilsa toisensa jälkeen, ei tunnu missään. No, 5000 kilometriä myöhemmin, löytyykö sitä kritiikkiäkin? Kyllä, pari asiaa. Ja ensimmäinen on tämä valkea väri. Se on aika työläs pitää puhtaana. Tämäkin on nyt käynyt parikymmentä kilometriä sitten pesussa ja tuolla keväisellä tiellä ajettaessa, niin tähän näyttää heti ihan tuhkakupilta. Eli jonkunlainen keraaminen pinnoite siihen on laitettava, jotta se arki olisi pikkasen mukavampaa. Ja toinen asia, se löytyy tuolta edestä. Tai sitä ei löydy tuolta edestä.
kun tämä auto on uutena maksanut 45, ehkä 50 tonnia, riippuu vähän mitä on tikattu mukaan, niin voisi kuvitella, että siinä olisi myös etuparkkitutkat, mutta ei. Täällä on piipittimet vaan tuolla takana. Kyllä. Siinä. Have a Driven uusin auto. Katsotaan mitä tämän kanssa nyt keksii. Ainakin huolettomat kilometrit pitäisi olla edessä. Ajotietokoneen mukaan teille pitäisi vaihtaa jarrunesteet nyt pikimmiten, joten se on edessä. Ja ajattelin, että vaihdetaan myös samalla nuo moottoriöljyt ja teetän RVS-käsittelyn siihen. Ja ehkäpä kuntotarkastus voisi olla paikallaan. Ei sinällä, että tässä olisi mitään vikaa, mutta musta on kiva tietää, että onko siellä nyt jo havaittavissa jotain pientä, mitä voisi ehkä ehkäistä sattumasta. Sinne pääsee kuitenkin helpommin katsomaan nosturilla kuin kyykkimällä parkkiksella tuolla auto alla. Mutta se alkaa pikkuhiljaa olemaan tässä. Kiitos oikein paljon katsomisesta ensi kertaa. Ja koukkukin löytyy, kattokaa. Sisään taittuva koukku. Katsotaan, kellotetaan miten pitkään menee. No niin. Hyvä. Hyvin menee. Anna mennä. Minnekäs sä meet siellä? Ai, sulla on tuommoinen paikka. Okei. Okay. Sinne joo. Puolisen minuuttia. Ensi kertaa.